Oppitunti 1. Kevätherääminen. Oletko huomannut, kuinka lämmintä on viime aikoina? Kyllä, se on hämmästyttävää. Puut alkavat kukoistaa tuoreilla lehdillä. Tuntuu kuin luonto herää pitkän talven jälkeen. Täysin. Kukatkin kukkivat, ja kaikki näyttää niin eloisalta. Tykkään kävellä puistossa tähän aikaan vuodesta. Minä myös. Raitis ilmassa ja auringonpaisteessa on jotain erityistä. Tämä on täydellinen aika piknikille, eikö niin? Kyllä, voin jo kuvitella, että istumme puun alla ja nautimme hyvää ruokaa. Ja voimme katsella lehtien tanssivan tuulessa. Oppitunti 2. Täydellinen sijainti. Löysin loistavan hotellin, joka on lähellä kaikkia nähtävyyksiä. Se kuulostaa täydelliseltä. Tarkistitko arvostelut? Kyllä, ne ovat enimmäkseen myönteisiä, mikä on rauhoittavaa. On aina hyvä tietää, mitä muut ajattelevat ennen varauksen tekemistä. Täsmälleen. Lisäksi se on kävelymatkan päässä tärkeimmistä nähtävyyksistä. Tämä säästää aikaa ja kuljetuskustannuksia. Ja voimme tutkia enemmän ilman kiirettä. Pidän ajatuksesta kävellä yhdessä kaupungissa. Siitä tulee upea seikkailu täynnä muistoja. Oppitunti 3. Linja-autolippujen tiedustelu. Kuinka paljon bussilippu maksaa yhdelle matkalle? Se on yleensä noin $2 kaupungista riippuen. Se on aika edullinen. Voimme säästää rahaa kuljetuksissa. Kyllä, ja se helpottaa matkustamista. Pitäisikö meidän mielestäsi hankkia päiväliput sen sijaan? Se voisi olla hyvä idea, jos aiomme käyttää bussia useita kertoja. Totta. Kyse on budjetin hyödyntämisestä. Ja se antaa meille vapauden tutkia useampia alueita. Pidän siitä. Tarkastellaan asiaa tarkemmin. Oppitunti 4. Business Insights. Monet toimialat ovat vähentäneet palkkakulujaan merkittävästi. Kyllä, ja se on kasvattanut merkittävästi voittoja Pohjois-Amerikassa. On mielenkiintoista nähdä, kuinka yritykset sopeutuvat muutoksiin. Täysin. Teknologialla on suuri rooli näissä muutoksissa. Automaatio on virtaviivaistanut monia prosesseja, eikö niin? Se tekee toiminnasta tehokkaampaa ja kustannustehokkaampaa. Mielenkiinnolla odotan, miten tämä trendi kehittyy tulevaisuudessa. Minä myös. On mielenkiintoista nähdä innovaatiot. Se on dynaaminen kenttä, joka pitää meidät varpaillamme. Oppitunti 5. Pakkausvinkkejä. Valmistelin hyvän pointin siitä, mitä pakata matkalle. Onko sinulla ehdotuksia? Mielestäni meidän pitäisi harkita säätä ja suunniteltuja aktiviteetteja. Tuossa on järkeä. Vaatteiden ostaminen on aina hyvä idea. Kyllä, äläkä unohda mukavia kenkiä kävelyyn. Täysin. Otan mukaan myös kevyen takin varmuuden vuoksi. Hienoa ajattelua. Tehdään tarkistuslista pysyäksesi järjestyksessä. Tuo kuulostaa suunnitelmalta. Haluan varmistaa, ettemme unohda mitään. Minä myös.
Se auttaa meitä tekemään stressittömän matkan. Oppitunti 6. Suora bussiyhteys. Kyllä, siellä on suora bussi, joka vie sinut suoraan puiston sisäänkäynnille. Se on todella kätevää. Se säästää meiltä monelta vaivalta. Täsmälleen. Ei tarvitse siirtää tai huolehtia eksymisestä. Arvostan sitä, varsinkin kun olemme innostuneita tutkimaan asiaa. Se antaa meille enemmän aikaa nauttia puistosta saapuessamme. En malta odottaa, että pääsen näkemään kaikki kauniit nähtävyydet siellä. Ja voimme ottaa paljon kuvia päivän muistoksi. Varmasti. Siitä tulee upea kokemus. Varmista, että tarkistamme bussiaikataulut etukäteen. Oppitunti 7. Muuttuvat trendit. Äitini sanoo, että muotit muuttuvat koko ajan. Se on totta. Eräänä päivänä jokin saattaa olla suosittua, ja seuraavana se unohdetaan. On kiehtovaa, kuinka nopeasti trendit voivat muuttua. Kyllä, ja sosiaalinen media vaikuttaa usein näihin muutoksiin. Luulen, että ihmiset etsivät aina seuraavaa suurta asiaa. Täsmälleen. Se pitää alan jännittävänä, mutta arvaamattomana. Luuletko, että nykyiset muotit kestävät? Jotkut saattavat, mutta monet häviävät lopulta. On mielenkiintoista nähdä, mitkä niistä kestävät ajan myötä. Oppitunti 8. Hotellivalinnat. Löysin meille sopivan hotellin. Oi, se on hienoa. Mikä on 5 yön kokonaishinta? Se on $600, mikä on kohtuullinen alueelle. Kuulostaa reilulta, varsinkin kun otetaan huomioon sen sijainti. Kyllä, se on lähellä kaikkia nähtävyyksiä, joissa haluamme käydä. Uskon, että se on joka pennin arvoinen mukavuuden vuoksi. Täysin. Se helpottaa toimintaamme huomattavasti. Olen iloinen, että olemme samoilla linjoilla tässä asiassa. Mennään eteenpäin ja varata se pian. Oppitunti 9. Pakolliset nähtävyydet. Onko jotain pakollisia nähtävyyksiä, joita meidän ei pitäisi jättää väliin? Kyllä, ehdottomasti. Museo on listallani etusijalla. Olen kuullut, että sillä on uskomattomia näyttelyitä. Se tekee. Ja vieressä oleva taidegalleria on myös upea. Kuulostaa täydelliseltä yhdistelmältä kulttuuripäivään. Lisäksi meidän pitäisi tutustua paikallisiin puistoihin ollessamme siellä. Hieno idea. Luonto tarjoaa mukavan tasapainon kaupunkikokemukseen. Täsmälleen. Haluan nauttia sekä taiteesta että luonnosta. Siitä tulee niin antoisa matka. Oppitunti 10. Kertaus. Ehdottomasti tehdään yhteenveto varmistaaksemme, että olemme samalla sivulla. Se on hieno idea. Se auttaa meitä selventämään kaikkea, mitä olemme tähän mennessä keskustelleet. Niinpä sovimme hankkeen aikataulun pääkohdista. Kyllä, ja hahmotimme myös jokaisen tiimin jäsenen keskeiset vastuut. Aivan, ja meidän on saatava budjetti valmiiksi ensi viikkoon mennessä. Juuri niin, äläkä unohda esitystä, jota tarvitsemme sidosryhmille. Hyvä pointti.
Varmistetaan, että meillä on kaikki tarvittavat tiedot valmiina. Samaa mieltä. On tärkeää antaa heille selkeä kuva. Jos pidämme kiinni tästä suunnitelmasta, meidän pitäisi olla hyvässä kunnossa. Oppitunti 11. Oikeusjärjestelmät. Yksi Yhdysvaltojen oikeusjärjestelmien tärkeimmistä näkökohdista on asianmukainen menettely. Ehdottomasti asianmukainen menettely varmistaa, että kaikki saavat oikeudenmukaisen oikeudenkäynnin. Se on perusta kansalaisten luottamuksen säilyttämiselle oikeusjärjestelmää kohtaan. Kyllä, ilman sitä ihmiset kokisivat oikeutensa olevan vaarassa. Aivan, ja se suojelee yksilöitä vääriltä tuomioilta. Lisäksi se auttaa ylläpitämään yhdenvertaisuuden periaatetta lain edessä. Aivan, jokainen, asemasta riippumatta, ansaitsee samanlaillisen suojan. Se on kriittinen osa sitä, mikä saa järjestelmän toimimaan tehokkaasti. Oikeudenmukaisuuden varmistaminen on todellakin välttämätöntä, jotta oikeus voittaisi. Oppitunti 12. Matkan suunnittelu. Ajattelen matkan suunnittelua useisiin maihin. Se kuulostaa jännittävältä. Mitä maita harkitset? Katson Italiaa, Espanjaa ja ehkä Japania. Nuo ovat loistavia valintoja. Jokaisella on ainutlaatuinen kulttuurinsa ja nähtävyyksensä. Täsmälleen. Haluan kokea historian ja ruoan jokaisessa paikassa. Oletko miettinyt parasta aikaa vierailla kussakin maassa? Kyllä, haluan mennä keväällä miellyttävän sään takia. Se on älykäs liike, kevät tarjoaa kauniita maisemia. Lisäksi vähemmän turisteja tekee nautinnollisemman kokemuksen. Oppitunti 13. Älyllinen uteliaisuus. Käytännössä älyllisen uteliaisuuden korvike on verkossa saatavilla oleva runsaasti tietoa. Se on totta. Internet avaa loputtomasti mahdollisuuksia oppimiseen. On, mutta joskus se voi olla ylivoimaista, niin paljon sisältöä. Kyllä, tiedon suodattaminen on avain hyödyllisten resurssien löytämiseen. Aivan, ja se auttaa pitämään tietyn aiheen mielessä. Totta, keskittyminen tekee hausta tuottavampaa. On hämmästyttävää, kuinka jokainen vanha liitutaulu on korvattu digitaalisilla työkaluilla. Kyllä, tekniikka on muuttanut tapaamme saada tietoa. On kiehtovaa aikaa olla oppija, se on varmaa. Oppitunti 14. Mikroaaltouuniehdotuksia. Hei, tarvitsen uuden mikroaaltouunin keittiööni. Onko ehdotuksia? Varma. Etsitkö tiettyä tyyppiä tai kokoa? Pidän parempana jotain kompaktia, mutta tarpeeksi tehokasta tarpeisiini. Tuossa on järkeä. Oletko harkinnut konvektiomikroaaltouunia? En ole, mutta olen kuullut heidän valmistavan ruokaa tasaisemmin. Täsmälleen. Ne voivat olla loistava lisä mihin tahansa keittiöön. Mitä merkkejä suosittelette? Olen kuullut hyvää Panasonicista ja Previllestä. Hienoa, aion ehdottomasti tarkistaa ne. Oppitunti 15. Pääsymaksu. Hienoa, onko puistoon pääsymaksu? Kyllä, aikuisille on pieni maksu, mutta se on sen arvoista. Paljonko se on? Se on yleensä noin $10 per henkilö.
Se vaikuttaa järkevältä hauskan päivän kannalta. Ehdottomasti, ja lapset pääsevät usein ilmaiseksi. Se on bonus. Onko mitään alennuksia ryhmille? Kyllä, he tarjoavat ryhmähintoja, jos sinulla on enemmän kuin 10 henkilöä. Kuulostaa täydelliseltä ulkoilumahdollisuudelta. Oppitunti 16. Oleskelun kesto. Suurin oleskelumme on 7 päivää. Kuinka monta yötä tarvitset? Luulen, että 5 yötä olisi täydellinen matkalleni. Se kuulostaa järkevältä. Sinulla on tarpeeksi aikaa tutkia. Kyllä, ja voin aina jatkaa, jos haluan jäädä pidempään. Juuri niin, joustavuus on avainasemassa matkoilla. Haluan varmistaa, etten jää paitsi nähtävyyksistä. Se on oikea lähestymistapa, suunnittelu on välttämätöntä upealle kokemukselle. Alan pian etsiä majoitusta. Kerro minulle, jos tarvitset apua. Oppitunti 17. Ruokaostokset. Minun täytyy ostaa ruokaa perheelleni tänä viikonloppuna. Tuo kuulostaa suunnitelmalta. Onko sinulla lista valmiina? En vielä, mutta alan kirjoittaa, mitä tarvitsemme. Hieno idea. Se auttaa pysymään järjestyksessä ostosten aikana. Kyllä, ostan yleensä ostoskorin liikkeen edestä. Älykäs liike. Se säästää aikaa, kun sinulla on paljon ostettavaa. Juuri niin, ja sillä tavalla voin helposti hallita raskaita esineitä. Lisäksi sen avulla voit seurata budjettiasi ostoksia tehdessäsi. Täysin. Yritän aina pitää kiinni listastani ja budjetistani. Oppitunti 18. Dokumentaatiovaatimukset. Meillä ei ole erityistä rajaa, mutta suuremmat määrät saattavat vaatia lisäasiakirjoja. Se on tärkeää tietää, selkeys auttaa välttämään ongelmia myöhemmin. Kyllä, on aina parempi valmistautua etukäteen. Oikeat paperityöt voivat säästää paljon vaivaa. Millaisia asiakirjoja minun pitäisi toimittaa? Tyypillisesti henkilöllisyystodistus ja tulot ovat välttämättömiä suurempia tapahtumia varten. Tuossa on järkeä. Heidän on tarkistettava taloudellinen vakautesi. Kyllä, ja joskus he myös pyytävät viitteitä. Varmistan, että kerään kaiken tarvittavan ennen hakemuksen jättämistä. Oppitunti 19. Aamiaisvaihtoehdot. Etsin aamiaisvaihtoehtoja tältä alueelta. Alan etsiä netistä hyviä suositeltavia paikkoja. Se olisi hienoa. Rakastan kokeilla paikallisia kahviloita. On joitain fantastisia paikkoja, jotka tunnetaan brunssimenuistaan. Täydellinen. Nautin runsaan aamiaisen, joka aloittaa päiväni. Minä myös. Tuoreet hedelmät ja leivonnaiset ovat aina herkkua. Kyllä, ja kuppi hyvä kahvi on välttämätöntä. Täysin. Etsin meille parhaiten arvioidut paikat. Kiitos. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan aamiaismaisemaa siellä. Oppitunti 20. Hyvät muistot. Pitkän rannalla vietetyn päivän jälkeen olen väsynyt ja likainen, mutta se oli sen arvoista. Olen täysin samaa mieltä. Meillä oli niin upea aika, ja ne muistot jäävät meihin.
Meressä uiminen oli innostavaa, ja aallot olivat täydellisiä pyydystämistä varten. Kyllä, ja älkäämme unohtako herkullista piknikiä, joka meillä oli rannalla. Tuoreet hedelmät ja ne voileivät olivat juuri sitä, mitä tarvitsimme uinnin jälkeen. Rakastin katsella auringonlaskua syödessämme, se oli kuvankaunis. Nyt kun suuntaamme kotiin, en voi olla hymyilemättä ajattelematta kaikkea sitä hauskaa, mitä meillä oli. Minä myös. Tällaiset päivät muistuttavat meitä pienistä seikkailuista, jotka tekevät elämästä erityisen. Meidän pitäisi ehdottomasti tehdä tämä pian uudelleen, se on loistava tapa rentoutua. Oppitunti 20. Toiminnan yleiskatsaus. Näihin toimintoihin kuuluu tilausten vastaanottaminen, luottotarkastukset ja tuotannon ajoitus, eikö niin? Täsmälleen. Jokaisella osalla on tärkeä rooli sujuvan toiminnan varmistamisessa. Minusta tuntuu, että tämän prosessin ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää tehokkuutemme kannalta. Ehdottomasti. Se auttaa meitä seuraamaan kaikkea ja välttämään sekaannuksia myöhemmin. Lisäksi järjestäytyminen voi säästää meiltä paljon aikaa pitkällä aikavälillä. En voisi olla enempää samaa mieltä. Jäsennelty lähestymistapa johtaa parempiin tuloksiin. Joten mikä on mielestäsi tämän prosessin haastavin osa? Uskon, että aikataulujen hallinta voi olla hankalaa, varsinkin ruuhka-aikoina. Tuossa on järkeä. Jos kommunikoimme hyvin, sen pitäisi vähentää painetta. Oppitunti 22. Suvaitsevaisuus ja tekosyytä. On mielenkiintoista, kuinka usein suvaitsemme pahaa yhteiskunnassa, eikö niin? Täysin. Näytämme suojelevan itseämme, varsinkin kun aikuiset tekevät samoin. Se luo huolestuttavan normin, jossa huono käyttäytyminen jätetään huomiotta. Kyllä, ja se on huono esimerkki nuoremmille sukupolville. Mielestäni on tärkeää pitää itsemme vastuussa teoistamme. Ehdottomasti. Tietoisuus on ensimmäinen askel kohti muutosta. Miten voimme mielestäsi rohkaista muita vastustamaan tätä? Edistämällä avointa keskustelua etiikasta ja vastuullisuudesta. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Keskustelut voivat herättää muutoksia. Oppitunti 23. Arvokkaat yhteydet. Arvokkaat yhteydet ovat välttämättömiä työssämme, vai mitä? Kyllä, todellakin. Verkostoituminen voi avata meille monia ovia. Oletko miettinyt markkinointistrategiaamme tavoittaaksesi? Minulla on. Mielestäni meidän pitäisi keskittyä aitojen suhteiden rakentamiseen. Se on ratkaisevan tärkeää. Ihmiset arvostavat aitoutta yli kaiken. Täsmälleen. Meidän pitäisi osallistua useampaan tapahtumiin tavataksemme mahdollisia kumppaneita. Olen samaa mieltä, se on loistava tapa esitellä työtämme ja olla henkilökohtaisesti yhteydessä. Lisäksi voimme oppia muilta ja jakaa kokemuksiamme. Tällainen yhteistyö voi avata upeita mahdollisuuksia. Oppitunti 24. Henkilökohtainen aika. On vaikeaa löytää aikaa henkilökohtaisille kiinnostuksen kohteille, eikö niin? Täysin. Elämä voi olla niin kiireistä, että on vaikea tehdä tilaa itsellemme. Kuinka onnistut käyttämään aikaa siihen, mistä pidät? Varaan yleensä kalenteriini tiettyjä päiviä vain itseäni varten. Se kuulostaa hyvältä lähestymistavalta. Minunkin pitäisi kokeilla sitä.
se todella auttaa minua latautumaan ja pysymään tasapainossa elämässäni. Mistä aktiviteeteista pidät eniten henkilökohtaisena aikanasi? Rakastan lukemista ja uusien paikkojen tutkimista, se pitää mieleni tuoreena. Ne kuulostavat täydellisiltä tavoilta rentoutua ja rikastuttaa elämääsi. Oppitunti 25. Muutoksen tekeminen. On hämmästyttävää, kuinka pienetkin teot voivat vaikuttaa planeettaan. Ehdottomasti. Jokainen pieni ponnistus merkitsee suurempaa muutosta. Uskon, että meidän vastuullamme on olla tietoisia teoistamme. Samaa mieltä. Jokainen askeleemme voi innostaa muita tekemään samoin. Mitä pieniä muutoksia olet tehnyt jokapäiväisessä elämässäsi? Olen alkanut käyttää uudelleen käytettäviä pusseja ja vähentää muovijätteen määrää. Se on upeaa. Olen yrittänyt säästää energiaa kotona. Jokainen yritys on tärkeä, ja se luo aaltoiluvaikutelman. Yhdessä voimme motivoida useampia ihmisiä liittymään asiaan. Oppitunti 26. Kilpailutarjous. Olemmehan tarkoin harkinneet kustannuksiamme ja markkinaehtojamme, eikö niin? Kyllä, ja uskon, että tarjouksemme on sekä kilpailukykyinen että houkutteleva. Mikä erottaa ehdotuksemme muista markkinoilla toimivista? Tarjoamme poikkeuksellista laatua ja asiakaspalvelua, mikä on ratkaisevan tärkeää. Se on vahva puoli. Asiakkaat arvostavat sijoituksensa arvoa. Täsmälleen. Meidän tulee korostaa sitä esityksissämme. Olen samaa mieltä. On tärkeää viestiä vahvuuksistamme selkeästi. Kerääkäämme myös kokemuksia uskottavuuden lisäämiseksi. Hieno idea. Todelliset kokemukset voivat vaikuttaa merkittävästi potentiaalisiin asiakkaisiin. Oppitunti 27. Sairaala. En ole sairaalassa yössä, onneksi. Se on helpotus. Joten milloin lähdet kotiin? Lähden kotiin myöhemmin toimenpidettäni seuraavana päivänä. Kuulostaa hallittavalta. Ovatko vanhempasi siellä tukemassa sinua? Kyllä, he varmistavat, että viihdyn, kun olen kotona. On hienoa, että perhe on lähellä toipumisen aikana. Ehdottomasti. Heidän tukensa helpottaa prosessia huomattavasti. Muista vain ottaa rauhallisesti ja levätä niin paljon kuin voit. Aion. Arvostan neuvoja, on tärkeää kuunnella kehoani. Oppitunti 28. Tärkeimmät ideat. Pääajatusten ymmärtäminen on avain tehokkaaseen viestintään, vai mitä? Täysin. Se auttaa meitä välittämään viestimme selkeästi. Mikä on mielestäsi paras tapa varmistaa, että kaikki ovat samalla sivulla? Uskon, että keskustelujen yhteenveto voi olla todella hyödyllistä. Se on hieno pointti. Se vahvistaa kaikkien asianosaisten ymmärrystä. Onko viimeisiä neuvoja keskustelujemme tehostamiseksi? Uskon, että rohkaisevat kysymykset voivat auttaa selventämään mahdollisia sekaannuksia. Kyllä, se luo vuorovaikutteisemman vuoropuhelun ja edistää oppimista. Pidetään tämä mielessä seuraavaa tapaamista varten. Oppitunti 29. Hotellimukavuus. Hotelli, jossa yöpymme, on melko mukava, eikö vain? Kyllä, se todella on. Olen nauttinut kaikista mukavuuksista.
Mikä on ollut suosikkisi tähän mennessä? Viihdyn hyvin uima-altaalla ja rentoutuen. Se kuulostaa ihanalta. Olen nauttinut heidän tarjoamistaan aamiaisvaihtoehdoista. Oi, aamiainen on upea. Se antaa upean sävyn päivälle. Oletko kokeillut tuoreita hedelmiä? Se on herkullista. Kyllä, minulla on. Se on loistava tapa aloittaa aamu terveellisillä sävyillä. Olen iloinen, että valitsimme tämän paikan, se on ollut mahtava kokemus. Oppitunti 30. Välitön huomio. Tietysti joku tutkii asian välittömästi. Hienoa kuulla. On tärkeää puuttua näihin asioihin mahdollisimman pian. Haluan varmistaa, että kaikki on ratkaistu ennen kuin se pahenee. Ehdottomasti oikea-aikaiset toimet voivat estää monia komplikaatioita. Pidän sinut ajan tasalla kaikesta edistymisestämme. Kiitos. Arvostan huolellisuuttasi tämän asian käsittelyssä. Se on minun vastuullani, ja otan sen vakavasti. Tunnen oloni rauhoittuneeksi, kun tiedän, että olet asian huipulla. Kosketaan pohjaa myöhemmin keskustellaksemme havainnoista. Oppitunti 31. Uratoiveet. Olen taipuvainen uralle rahoitusalalla, vaikuttaa lupaavalta. Se kuulostaa jännittävältä. Onko sinulla ollut vielä haastatteluja? En vielä, mutta haen aktiivisesti useisiin tehtäviin. Se on hyvä lähestymistapa. Myös verkostoituminen voi olla todella hyödyllistä. Kyllä, aion ottaa yhteyttä joihinkin alan kontakteihin. On viisasta hyödyntää yhteyksiäsi, ne voivat tarjota arvokkaita oivalluksia. Toivon pääseväni haastatteluun pian, jotta saan jalkani oven väliin. Olen varma, että tulet. Jatka vain osaamisesi ja itseluottamuksesi kehittämistä. Kiitos kannustuksesta. Pysyn ehdottomasti päättäväisenä. Oppitunti 32. Liikennehistoria. Pitkässä kehitysvaiheessa rautatie rakennettiin auttamaan näiden mineraalien kuljettamisessa. Se on kiehtovaa. Sen on täytynyt parantaa kuljetustehokkuutta huomattavasti. Ehdottomasti se ei vain nopeuttanut prosessia, vaan myös alensi kustannuksia merkittävästi. On mielenkiintoista, kuinka tällainen infrastruktuuri voi muuttaa taloutta. Kyllä, ja se avaa kasvumahdollisuuksia myös muilla aloilla. Ajattele vain tämän kehityksen tuloksena syntyneitä työpaikkoja. Täsmälleen. Se on heijastusvaikutus, joka hyödyttää koko yhteisöä. Rakastan oppia siitä, kuinka historia muokkaa nykyisyyttämme. Minä myös. Se auttaa meitä arvostamaan edistysaskeleita, joita pidämme usein itsestäänselvyytenä. Oppitunti 33. Luova kierrätys. Tykkään työskennellä kierrätysmateriaalien, kuten vanhojen lehtien ja pullonkorkkien, parissa. Se on niin luova tapa edistää kestävää kehitystä. Se todella on. Jokainen pala voi kertoa ainutlaatuisen tarinan muuttuessaan. Ihailen, kuinka muutat muiden jätteenä pitämästä taiteesta. Kiitos. On tyydyttävää antaa uusi elämä käytöstä poistetuille tavaroille. Lisäksi se lisää tietoisuutta kierrätyksestä ja sen tärkeydestä. Täsmälleen.
Se on hauska tapa innostaa muita olemaan ympäristötietoisempia. Oletko ajatellut järjestää työpajan opettaaksesi muita? Se on upea idea. Haluaisin jakaa prosessini ja inspiroida luovuutta. Oppitunti 34. Kannettavan tietokoneen löytäminen. Hei, tiedätkö mistä löydän hyvän kannettavan työhön? Kyllä, olen nähnyt hienoja vaihtoehtoja keskustan elektroniikkaliikkeessä. Tuo kuulostaa lupaavalta. Mitä merkkejä suosittelette? Minulla on hyviä kokemuksia sellaisista brändeistä kuin Dell ja Lenovo. Olen kuullut, että ne ovat luotettavia. Pitäisikö sinun mielestäsi harkita käytettyjä? Se voi olla fiksu valinta, jos löydät sellaisen hyvässä kunnossa. Pidän sen mielessä. Haluan varmistaa, että se vastaa työtarpeitani. Ehdottomasti. Tee luettelo sinulle tärkeimmistä ominaisuuksista. Hieno idea. Teen vähän tutkimusta ennen kuin teen päätöksen. Oppitunti 35. Matkan suunnittelu. Hei, suunnittelen matkaa Lontooseen ja tarvitsen apua hotellihuoneen varaamisessa. Se kuulostaa jännittävältä. Millaista hotellia etsit? Ihannetapauksessa haluaisin jotain keskeistä, lähellä tärkeimpiä nähtävyyksiä. Se on fiksu valinta, se tekee liikkumisesta niin paljon helpompaa. Täsmälleen. Haluan maksimoida aikani kaupunkiin tutustumiseen. Oletko määrittänyt majoituksellesi budjetin? Kyllä, tavoittelen jotain keskihintaista, joka tarjoaa hyvän vastineen. Siinä kategoriassa on paljon vaihtoehtoja. Voin auttaa sinua tutkimuksessa. Arvostaisin sitä. Kiitos opastuksestasi. Oppitunti 36. Planeettojen liike. Matemaattisesti ymmärrämme, kuinka planeetat kiertäisivät auringon ympäri. On hämmästyttävää, kuinka tiede voi selittää niin monimutkaisia liikkeitä. Kyllä, varsinkin kun otetaan huomioon, että kaikki tietävät, että maa kiertää aurinkoa. Minusta on kiehtovaa, kuinka painovoimalla on niin tärkeä rooli. Täsmälleen. Se pitää kaiken tasapainossa aurinkokunnassamme. Ja laskelmat heidän polkunsa ennustamiseen ovat uskomattomia. He todella ovat. Se osoittaa matematiikan merkityksen tähtitieteessä. Rakastan oppia maailmankaikkeuden toiminnasta, se on mieltä räjäyttävää. Minä myös. Se muistuttaa meitä paikastamme valtavassa kosmoksessa. Oppitunti 37. Lemmikkieläinten hoito. Lemmikit pitävät meidät aina varpaillamme, eikö niin? Täysin. Ne tuovat niin paljon iloa, mutta myös vähän kaaosta. Se on totta. Huolimatta niistä ongelmista, joita ne joskus aiheuttavat, en vaihtaisi niitä mihinkään. Täsmälleen. Heidän leikkisä luonteensa saa jokaisen päivän tuntumaan erityiseltä. Ja heillä on ainutlaatuinen tapa lohduttaa meitä, kun olemme alhaalla. Kyllä, on kuin he tietävät, milloin tarvitsemme heidän tukeaan eniten. Mikä on suosikkihetkesi lemmikkisi kanssa? Rakastan, kun koirani tervehtii minua ovella innostuneena joka kerta. Se on niin sydäntä lämmittävä kokemus. Lemmikit todella osaavat piristää päiväämme.